saw me very excited. Tuli osaa mi veljeksi, asussa talossa, veljeksi ja ne on. Tonja Savi asuntalossa, Tonja Savi opi lehtien toisessa päässä. Tonja Savi, Savi ja Toni, Tonja Savi, Tonja Savi on veljeksen, Savi ja Toni on veljeksen. Toni asuu kumpiken lähellä, Savikin asuu kumpiken lähellä, ne asuu samassa talossa.